Teillä on varmasti illan makeimmat asusteet päällä. Miltä se nyt tuntuu, kun on suklaata päällä? Aika makealta. Toi kestää niinku tunnin verran saada toi maalaus päälle. Mitä siinä ajattelee sen aikana? No oikeastaan siinä ajattelee vaan, että sulla on puutunut joka paikka ja sit on vähän silleen okei. Ei oikeastaan niinku. Ei. Ne alkujutut kesti jo siinä alussa, että monestakohan asti me ollaan oltu täällä. Mä oon ollut 3:30 asti seissyt tässä maalattavana. Ei kutita ollenkaan, kun sitä maalataan. Ei, oikeastaan mä en tunne enää mitään. Ihan hyvä. Minne suosittelisit, minkälaiseen tilaisuuteen laittaisit tämmöisen asusteen päälle? Nyt on paha, mutta varmaan naamiaisiin olisi paras, että pistää suklaata päälle. No sitten, pääseekö tässä kukaan niinku herkuttelemaan? Että voiko ton syödä pois päältä sitten, kun ruveette riisumaan? Kai sen voi nuolla siitä, jos haluaa. Että ihan en osaa sanoa. Joo. Kyllä mä tossa jo vähän maistoin tuosta. Vähän oot maistellut jo? Oon maistanut tuosta iholta suklaata, että hyvältä maistuu.